No mä esittelen lyhkäisesti itteni, niin sitten mennään niin kuin normaalisti. Eli mun nimi on Petri Paavola ja olen Sysmästä. Ja on tullut uskoa 91 vuonna, tai usko tuli minun 91 vuonna. Ja sitten mä olin siinä kristillisessä hoitokodissa, akustikodissa. Eli mulla oli aika raju niin kuin menneisyys. Mulla oli hyvä lapsuus, oli hyvä isä ja äiti, mutta sitten kun tuli semmoiseen niin kuin 13-14 vuoden ikää, niin silloin lähti vähän niin kuin tämmöisiin kaljaporukoihin. Ja sitten elämä lähti menemään niin kuin huonoa suuntaan. Mutta sitten 26-vuotiaana keväällä toukokuussa siellä kristillisessä hoitokodissa sitten Jumalan pyhä henki näytti voimakkaasti mulle todeksi synnin vanhurskauden tuomio, sai tuolla niin kuin uskoa Herraa Jeesukseen. Ja sitten siitä menin tuonne Ryttylän semmoiselle raamattukurssille. Oliko se yli puoli, ei kun se oli joskus melkein vuosi sen jälkeen. Ja sitten tapasin siellä vaimoni, Marja-Liisan. Silloin tietysti oltu naimisissa, sitten Jumala johdatti meidät niin kuin naimisiin. Sitten mentiin naimisiin ja Jumala oli antanut sit mulle sellaisen niin kuin kutsun, sanajulistustehtävää. Se tuli monen ihmisen kautta ja se tuli ihan profetaalisesti monella tavalla. Ja mä sitten olin aikoinaan vapaissa suunnissa. Vapaakirkossa toimin nuorisotyöntekijänä ja sananpalveluksessa. Sitten olin tämmöisessä baptistiseurakunnassa. Yhdessä baptistisuunnassa olin. Mutta sitten 95-96, kun olin vielä vapaaseurakunnassa, niin Jumala alkoi puhumaan voimakkaasti ja mä koettelin siitä useamman vuoden. Että oliko se Herran ääni vai ei, niin Herra alkoi puhumaan, että hän palauttaa, ennen kuin Jeesus tulee, niin hän palauttaa seurakunnan takaisin siihen tilaan, mikä oli, missä se alkoi. Kun se alkoi helluntaina ykseyden rakkaudessa Jumalaa ja muita kohtaa. Eikä ollut tällaisia erilaisia lahkoontumisia ja uskovat ei ollut lahkoontunut toisiaan vastaan tai omiin oppeihinsa. Niin Herra sanoi, että hän vie takaisin tällaiseen. Ja sitten vuonna 2001 Herra mulle sanoi, että hän on kutsunut monet sisaret ja veljet tähän työhön. Ja ihmiset on ottanut uskoa, ottanut vastaan sit sitä ja nyt hän kutsuu mut. Ja sitten Herra sanoi, mutta mä en saa tulla siihen työhön mukaan, ellei mä ensin niin kun sitoudu siihen, että mun pitää kaikki uskovi itseäni parempana. Kaikki helluntalaisia, luterilaisia, vapaakirkollisia ja niin edelleen ja niiden ulkopuolella olevia. Koska Herra sanoi, että se työ, mikä on raamatullinen seurakuntatyö, niin siellä ei ole tällaista herroina hallitsemista ja siellä ei saa olla tällaista niin kuin sellaisia vääriä jännitteitä ja ihmisten niin kuin päällekäymistä, vaan siellä tulee vilpittömästi rakastaa ja pitää toista itseä parempana. Ja sitten kun kaikki toimisi sille ja sitoutuu siihen, sen uskon kaasun mukaan, missä on, niin kukaan ei ole toista parempi eikä huonompi, vaan kaikki kumartuu toisilleen, niin kuin Herra puhui sitten siinä näyssä voimakkaasti, että kun se viljapelto kypsyy, mistä Jeesuskin puhui, ne kasvoi ne vehnän tähkäset siellä tai mitä viljaa siellä oli. Toinen oli näin korkealla, toinen oli näin matala. Mutta sitten kun se alkoi kypsymään, niin ne kaikki kumarsi toinen toisilleen. Ja tässä mielessä sitten on se opetus, että pitäkää toinen toista itsenä parempana. Niin silloin kukaan ei ole kenenkään ylä- ja alapuolella. Ja Herra niin kuin sanoi, että tämä on sen seurakuntatyön semmoinen niin kuin hyvin voimakas niin kuin perusta. Jeesuksen veri on tietenkin se, mutta ilman tätä perustaa, että me rakastetaan ja pidetään toinen itseä parempana, niin ei pysty olemaan seurakuntatyötä. Sellaista seurakuntatyötä, että se menee eteenpäin, että Jumalan voima tulee siihen. Muuten on sellaista ihmisten niin kuin omaa ohjattua työtä, missä on ihmiset johtaa ja perinteitä ja kaikkea. Ja sitten mä koettelin tosissaan sitä kutsua ja sitten 2001 Herra sanoi, että nyt hän kutsuu niin kuin ulos. Siis ei seurakunnasta ulos, koska seurakunnasta meitä ei voida kutsua ulos, koska silloin kun me tullaan uskoon, niin Raamatun mukaan Raamattu opettaa apostolien teot 2.47, että Herra lisäsi seurakuntaan tai seurakuntaansa jokaisen sellaisen, joka ottaa vastaan pelastuksen. Eli se on Jumalan seurakunta. Sen takia sä luet Raamatusta, vanhasta testamentista, uudesta testamentista. Ja aina puhutaan, että Herran seurakunta tai Jumalan seurakunta, koska hän ottaa meidät siihen. Ja sitten mä koin, että mun tuli tulla ulos niin kuin tästä hajaannuksesta.
uskonsuuntien hajaannuksesta ja sitten Herra sanoi, että saat alkaa puhumaan, kertomaan ja opettamaan tästä. Ja se on ollut semmoinen iso prosessi. Iso prosessi, aika paljon ollaan sitä, että mitä ymmärtää, että aletaan katsomaan, mitä se Raamattu ihan oikeasti opettaa. Koska on tullut paljon perinteitä. Ihan lyhkäisesti yritän tässä nyt selvitä, että silloin kun Jeesus tuli ensimmäisessä tulemuksessa, niin Jeesus tuli sellaiseen tilanteeseen ja hetkeen, että oli pitkät monisatavuotiset uskonnolliset perinteet olemassa, joiden kautta vietiin harhaa Israelin kansaa. Ja Jeesus tuli siihen hetkeen ja hän puhui aina ja toi esille sen, että kuinka nämä kirjanoppineet fariseukset, kuinka ne uskonnollisten perinnäissääntöjen kautta teki näistä ihmisistä helvetin lapsia, kahta vertaa pahempia kuin itse on, niin kuin Jeesus itse sanoo. Näin hyvin voimakkaasti. Niin nyt me ollaan samassa tilanteessa, me ollaan lähellä Jeesuksen toisen tulemuksen päiviä. Ja nyt kun Jeesus ennallistaa niin kuin seurakunnan, niin se ei tarkoita pelkästään sitä, että me kaikki tullaan yhteen. Sitäkin se tietenkin tarkoittaa. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että usko, opetus, elämä, niin se kokonaan niin kuin uudistuu. Et meillä on paljon sellaisia niin kuin uskonnollisia perinteitä, niin kuin oli Jeesuksen ensimmäisessä tulemuksessa. Niin nyt on myös paljon perinteitä ja sitten on hajaannusta. Ja sielläkin oli kiistoja kaikkea, siellä kun Jeesus tuli ensimmäisen kerran. Nyt kun Jeesus tulee toista kertaa, ennen kuin hän tulee, niin hän oikeasti tekee tällaisen niin kuin työn, että hän kokoaa seurakunnan yhdeksi. Ja mä itse olen saanut siihen sellaisen kutsun. Ja mä en lähtenyt siihen sillä tavalla niin kuin soitellen sotaa, vaan mä useamman vuoden, 95-96, mä aloin tutkia koottelisit mielessä. Että onko tämä Herra sinusta oikeasti vai onko tämä joku eksytys? Että yritetäänkö ajaa pois niin kuin näistä Raamatun totuuksista. Mutta sitten kun mä luin Raamattua Herran edessä, niin mä huomaan vaan, että Raamattu puhuu aina, että hän on yksi seurakunta, yksi usko, yksi ruumis, yksi seurakunta. Ja meidät on kastettu yhteen ja samaan ruumiin, eli seurakuntaa. Sä et löydä mitään sellaista niin kuin lahkoontumista tai erilaisia uskonsuuntia Raamatusta. Siellä ei niitä ole. Me ollaan niin kuin ne tehty. Ei siinä mitään. Jumala toimii uskonsuunnissa niiden ulkopuolella. Sen mukaan, mitenkä me uskomme häneen, Jumala toimii. Se on sitten enemmän tai vähemmän. Mutta Jumala tulee viemään niin kuin sitten tämän työn siihen, minkä hän aloitti. Ja jos otetaan vielä lyhkäisesti, että jos me tutkitaan Raamattua, tänäänkin voi tulla ehkä sitä esille, niin se mennyt aina niin tämä historia ja Jumalan kansan historia, että Jumala antaa ohjeet, miten häneen tulee uskoa ja miten tulee elää Jumalan kanssa. Niin Israelin seurakunta sotki, teki syntiä, kapinoi, meni sitten palvelemaan epäjumalia. Ja ne sotki kaiken sen Jumalan suunnitelman ja sekoitti ja ne joutui sitten Babyloniaan sinne sellaiseen paikkaan, missä ne joutui aamusta iltaa olemaan epäjumalan palveluksen keskellä. Kun oli kapinallisia Jumalaa vastaan. Sitten Jumala toi ne pois sieltä. Eli Jumala aina niin kuin ennallistaa takaisin siihen alkuperäiseen. Ja ihmiskunnan tai seurakunnan historiassa vanhassa Uudessa testamentissa on koko aika tämä sama ulottuvuus. Ja jo apostoli Paavali sanoi aikanaan, että sitten kun hän menee pois, kun hän kuolee, menee Herran luokse, kun hän sanoi, niin sitten hänen jälkeen tulee julmat sudet. Ja omasta joukosta ne tulee nousee miehiä, jotka alkaa puhua vääriä puheita ja vetää teitä pois niin kuin sieltä totuuden polulta. Niin tämä sama ulottuvuus on koko aika. Mutta Jumala niin kuin ei ole semmoinen pian heikko Jumala. Hän on aina ennallistunut ja palauttanut. Raamatussa tulee monta kertaa vanhassa varsinkin ja myös uudessa, että hän aina palauttaa ennallistaa. Ihminen syntilankemuksessa teki pahasti syntiä ja sitten siellä ennen vanhan liitto oli tietty uhrijärjestelmä, jo sitten tuli vanhan liiton uhrijärjestelmä, sitten tuli Jeesuksen uhri. Niin siinä ihminen, joka on syntilankeisessa tilassa, niin se palautetaan siihen alkuperäiseen tilaan yhteyteen Jumalan kanssa. Ja sitten kun me seurakuntana sössitään, hajaannutaan, sotketaan, tehdään perinteitä, niin Jumala alkaa puhumaan kansallensa ja hän ennallistaa, hän palauttaa sitten, tiedätkö, niin kuin meidät takaisin siihen. Mutta siinä on yksi ikävä asia vaan. Siinä on semmoinen ikävä asia, että kun sä katot Raamatun historiaa vanhasta liitosta tai uudesta liitosta, niin sä näet aina sen, että pieni jäännös palaa, halu ennallistua. Enemmistö menee niin kuin menoja.
Ja sitten kun sä katot sitä tarkemmin, sori kun tästä tuli vähän pitempi, mutta koen, että pitää sanoa nyt perusteellisesti. Sitten kun sä katot sitä tarkemmin, niin se enemmistö palvelee joko epäjumalia tai itse tehtyjä perinteitä. Ja sitten se pieni jäännös, vähemmistö, niin se haluaa antautua palvelemaan Jumalaa totuudessa. Ja nyt on tärkeää tehdä semmoinen erotus, että minkälaisia ihmisiä nämä on. Se pieni jäännös, se vähemmistö, niin ne ei ole mitään suuria eliittisotureita sellaisia, niin kuin, että me olemme, vaan ne on pieniä heikkoja itsessään. He takertuu Jumalaa hänen lupauksiinsa, koska he näkee, että he ei se ole itsessään mitään, he tarvii Jumalan. Mutta se enemmistö on semmoinen isoja voimakkaita, jotka haluaa niin kuin tehdä itse, miten ne kokee ja haluaa ja vääristelee asioita. Ja sen takia Paavali sanoi, että Jumala on heikoissa väkevä, aina heikoissa väkevä. Ja silloin, jos sä haluat oikealla tavalla, terveellä tavalla uskoa Jeesukseen, niin susta tulee aina pien ja heikko oikealla tavalla. Ja sä ymmärrät, että sulla ei ole voimaa itsessään voittaa syntiä, tarvit Jumalan avun siihen. Sulla ei ole itsessäsi voimaa elää vanhurskaasti, sä tarvit siihen Jumalan avun. Ja sen takia, kun Johannes Kastaja ymmärsi ja näki että, ja tiesi sen, että Jeesus on Jumalan kaaritsa, joka poisottaa maailman synnit. Niin sen takia hän sanoi, että minun tulee vähetä, minun Johannes Kastajan, minun tulee vähetä, pienentyä ja hänen tulee kasvaa. Ja siinä on just se sama sanoma, että Herra on pienissä, niin kuin heikossa väkevä. Ja nyt kun me katsotaan esikuvallisesti tätä opetusta, niin tässä tulee sama idea. Ja sitten kun me katsotaan se toinen raamattutunti, mä sanon, että täällä on kaksi raamattutuntia. Kaksi on vieras tuli Herran alttarilla. Ja sitten toinen raamattutunti on, tämä ei toivon mukaan pitkä. Se toinen puhuu aika paljon siitä, mitä Terno puhuu. Se puhuu siitä, sen nimi on, että perustuuko uskosi ihmisten viisauteen vai Jumalan voimaa. Ja me ei ole mitenkään Ternonkaan puhuttu. Ja niin kuin te olette muistatte, kun mä käyn täällä, ei aina, mutta usein on sellaisia, niin kuin, että täällä etukäteen kerrotaan sitä, niitä asioita, mitä mäkin olen saanut sydämelle. Ikään kuin Jumala valmistaa meitä etukäteen. Mä muistan silloin, kun Jesse oli täällä, Kirsin ja Timon poika. Niin hän alkoi puhua tietystä aiheesta ja oli kokenut sen voimakkaasti sydämelle saanena. Me ei ollut mitään puhuttu keskenään ja mulla oli täsmälleen sama aihe. Ja se on usein tullut täällä ja täällä on näitä runoja luettu ja täällä on tehty monia asioita. Se ei aina mene näin, mutta se on tosi usein mennyt silleen. Ja mä jotenkin koen sitä, että Jumala niin kuin oikeasti haluaa puhua meille niistä asioista, mitä täällä on niin kuin tullut esille puhuttu. Että Jumala oikeasti haluaa puhua. Mutta tässä oli tällainen niin kuin esittely, että mä ajattelin, että jos mä tämän esittelyn jätän tähän, ja nyt siirretään. Hyvä, joo, nyt siirrytään niin kuin tähän raamattuun. Se, että